Hi, and welcome back to our RS3 drift project. Last time we had Markus here to share his drift knowledge, and we 3D scanned the whole car. Today, we're gonna cut the car into pieces. We're gonna reinforce, weld the chassis, and start to produce Kevlar body parts. Let's go. No, vähän niinku irti. Tää äijät tekee. Koitetaan. Joo. Mennään just silleen, että toi pilari jää tonne. So here we made a pretty rough cut of the rear end because this is gonna get 3D scanned again, so we'll figure out the mounting places for the radiators, the bumper support, and whatever else might be mounted here. No niin, on kiva homma. Oikein hyvä. So here we are at the workshop, the car is on the grill. Next thing is we are gonna weld all the seals. So you can see there is already welding in most of the places, but the rear we still need to do. So in the rear section here, there are no welds for strength, so we gotta make those. And also there's some little surface rust on the mounts that we gotta clean and prep when the chassis gets painted. So Alexi has cleaned the side molds. We still need to prepare them, and next time we are gonna make the first molds. Hei, yhteistyössä mukana Wendashop.fi. Kaikki kamat kuituhommiin. Koodilla LMS -10% loppusummasta. Ja ei kun kuituhommi. Sitten saako alkaa tekemään noita kylkipaloja. Meillä on Wendashopista vakubox ja catchbox. Aleksi, haluatko kertoa niistä? Juu. Eli vakuumipussiin tehdään, muotti on tehty aikaisemmin, niin tässä on meidän pumppu, tekee alipaineen vakuumi, syötetään letku sisään vakuumipussiin, se tuottaa alipaineen sinne. Sitten on ylivuotoastia, jos sattuu olemaan liikaa mäskiä, niin ne valuu tänne. Ja täällä on sisällä kertakäyttöinen astia. Ja alipaineen sai säädetty näistä sivunapeista ja täällä on painemittarit jeesaamassa sitä varten. Ruvetaan hommi. Alright, so today is finally we can do the side panels. We're gonna use vacuum to make them light as possible. We spend a lot of time on the molds to make them really proper, really strong, so we can make many sets of them. So now when we are doing the panels, we are going to do straight away 3 of them, so we don't need to do middle of the season more. So we have spares in stock. All right, Eetu, what are you doing? I'm prepping all the material for the side panels. Nyt on miestä vahvempi letku. Jos ei taidolla, niin voimalla. Now the first layers of epox are going on. Kyllähän tätä seuraa ihan mielellä. Mitä Tää vähän on siis kieli. Ei kato tätä hei. Kyllä tää on toi. Älä tätä kuvaa. Eikö nyt kuvaat? Nyt. No,
Tää oli ainakin Antti. Tää oli ainakin jo hiukan Vetää silleen. No tätä ehkä varoiteltiin, että älkää tehkö 2 kerralla, jos siinä tulee. This blue layer is to slow down the epox to come through from the material. We are close to the interesting moment. No niin, sit pistetään vähän vakuumia päälle. Mint. Alright, so now we're just gonna wait. We leave it over the night, or Hannu is gonna come and plug it out before he goes to sleep. And then next time we come here, we start to take the parts out of the molds. And big thanks to you for Wendashop for all the material and help for achieving us this. Oliko se Michelin mies ihan itse? 3M sponssilla. Joo, se pitäisi hypätä sieltä. Normaal katastrofi. Se pitäisi hypätä ihan huutamalla. Minkä näköinen? Mä työnnän tätä kiilaa tällä vaan. Joo. Kato, ei se ollut kuin nyppä. Mulla on vitsit vähin. Lanka loppu. On joku harmittaa tässä. Meni tunteisiin. Joo. So the guys cut the rear of the car successfully. We reinforced the chassis. We made the first versions of the bodywork. The engine has already also arrived. We will show you later on this. Thank you for watching the video. Remember to like, subscribe, and stay tuned for more.